Tervehdys kaikille kansalaisille. Minä olen se Jem. Ja mä Oblivion. Me pelaamme Octodadia. Why you do this? Koska musta on kiva kiusata sua. Mutta mä oon pelannut tätä tosiaan vähän alkuun, mutta mä ajattelin, että pistetään tämmönen k-oppina tämäkin peli. Ei. Joo, mennään alusta. Elikkä tää on niinku köyhämien Twitch Plays. No en mä nyt tiiä. Tää on... Mä en tiedä miten tästä tulee, mitä tästä tulee co-opina. Tästä tulee varmaan ihan hirvetä shittiä, mutta katsotaan miten käy. Että ensimmäisessä jaksossa me nyt sitten näemme menemme naimisiin. Vitu vitu eläimiin sekaantuja. Eihän kukaan tiedä, että hän on mustekala. Niin, et koska epäile ketään, joka sattuu olemaan keltainen ja... Mikä maassa häntä pitelee? No ehkä vähän olisi merta enemmän kyseessä. The wedding is starting. Are you ready? You're not even dressed. Sekä sua hämmästytti. Ihmeellinen meininki kyllä. Elikkä, nyt aloitetaan. Minä olen... Elikkä, liikutetaan... Mä tain olla, että liikuttais sä yhtä rajaa. Mä oon sininen ja sä oot punainen. Okei. Pitää siivota pöytä. Nyt! No niin, ootas. Mis mun käsi? Tossa, no niin. Mun käsi on... Siinä, no niin, nyt siivotaan. Ei se ei toimi! Mitä ei toimi? Okei. The controllers, they do nothing. Okei. Elikkä... No niin, nyt. Elikkä... Miten tää liikkuu? Onko nää inversoit? Onko nää inversseillä? Ei, mutta niinku, ootas. Noin! No niin, nyt päästiin alkuun. Ja sitten, noin! Menkää vittuun siitä! Aloin! Minä laitan sen lukkoon. Oi, kato! Oi! Ja, sitten... Revitään koko seinän irti! Paska! No niin, nyt lähdetään. Kuka ohjaa tatilla? Toinen ohjaa toista jalkaa ja toinen toista jalkaa. Let's do this! We can do this, man! Okei. Mä otan tosta noin, ovi auki. Miten käde? Miten mä pystyn vaihtamaan raitoja? Niin en mä tiedä, ota. No niin, ovi auki. No niin, sitten. Nyt! Let's go! We can do this, man! Oi, kato! Hei! Jee! Sä vaan näet nappia! Party! Oi, tanssi! Kato miten tanssitaan! Vittu, mitkä reivit! Oi, mitkä palettiin! Reivit! Kato! Nyt lähtee! Nyt on niin kovat reivit, että... Mitä? Häitä vittu! No, okei, mä löysin jotain! Party time! No. Tanssitaan! Makarena! No. Alegría Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Ota, mis mun käsi? Tossa! Nyt on kovat reivit menossa! Oi! I got the moves like... Hei, sä tarttuit johonkin. Hei, mennään painamaan nappia. Otetaan pois. Tähän mä saan kohta epileptisen kootauksen tai jotain. Mennään, ota. Tänne, vasemmalle. Tänne! Vasemmalle. Noniin, Hei, mun käsi on jossain. Okei. Ovi auki. Hyvä. Ota se! Noniin, meni. Noniin, avain. Hyvä. Mennään takaisin. Noniin, avaa se ovi! Yritän! Okei, sulla on käsi vapaana, avaa se ovi! Mä yritän, perkki! No eikö sullakin olisi käsi avaimessa? No niin, nyt sä lukitit meidät tänne vitun tyymä! No niin, nyt! Jes, mene! Päästä irti sitä ovesta! Mulla on molemmat jatkaa, mä ohjaan molempia jalkoja. Mitä vittuu? Joo. Okei. Okay. Eiku niin, aina kun me täytetään eri tehtäviä, niin me saadaan niinku... Randomoituu. Joo, se randomoi vissiin kaikki. Vittuu siitä. Miks mulla on käsi? Mulla on yksi käsi! No, ehkä tää helpottaa hommaa. Cthulhu! Hei, Cthulhu! Se on meidän setää vissiin. Hei, nyt vaihtu taas! Jee! Mulle! Gimme! No! Se on sulla. No niin! Minä olen komea! Nyt, oota. Nyt se taas vaihtuu. Okei, nyt sulla on... Nyt mulla on yksi jalka. Ja... Okei. Meidän varmaan kannattaa... Nosta nyt sitä jalkaa, tyymä! Helvetti. No niin, nyt. Nosta, no niin, noin. Hyvin menee. No niin, ohi, nosta se. Eikä meidän pitäisi ottaa se kuljettimodi pois, että ohjataan oikeesti vaan. No niin, oikealla tikulla. Noin. Mut tehdään vaikka niin, että
heti tän jakson jälkeen, niin tai heti tämän jälkeen, niin laitetaan uudestaan settingsit. Nyt me mennään! Hei, silinteri mulle! Okei, okay, no ois sekin ollut hieno. No niin, nyt tulee tää, että jos ihmiset... No niin, sä liikutat jalkoja! No niin, eli meidän nyt oot varoinen, täällä on banaanin kuoria. Ei oo kyllä miehellä hirveesti tota vieraita täällä. No niin, kukkia! Kukkia! Mä pikku kukkia! Kato! Tää on rovasti. You spin my hand round, baby, right round, record going down, round. Oho. Hei, nyt mä nostan toi. Mulla on jalko. Mä osin niin edelleen. Eli nyt meidän pitää löytää sormus. Siinä sormus on täällä lapassa. Täällä näin. Big leveässä se demossa. Joo, täällähän me se kokeiltiin. Okei. Ota mua. Siitä! Siin. Yes. Aha, nyt sulla on. Nyt mulla on. Hei, nyt sä puotit sen! Tyhmä! Sä puotit sen! Ota sä se. Yes, no niin, nyt mennään tänne näin. Ja sitten pujotetaan se meidän vaimolle. You look so handsome. No, kiitoksia kulta. Niin sinäkin. Mä annan sille vähän takakämmenestä. Bitch! No niin. Sä et osaa! No niin. Vittu menee! Tiedätkö mitä? No. Tää todistaa yhden asian. No. Sä et tuu ikinä pääsee naimisiin, jos sä hankkaat vaimossa sun tommosella jättisormuksella. Saatana, idiootti. Niin he sitten pääsivät onnellisesti naimisiin. Let's go! Oi! Yeah! Breikataan breakdance! Breikkaan breakdance! Hei, yksi käsi on ihan ohjaamaton, mitä helvettiä. No ja... Hui! Ota, hui! Hui paskaan! My name is Otto. I am Ardire Chan! Wee! Jalkoja jokin. Oi, design team on Desikon. Herre. Mustefaa. Ei kukaan mitään aavista. Mustefaa. Mustefaa. Älä nyt sinne kun tonne! Vittu. Uiii, käytykään kun me ollaan näin kaunis mies. Oho, päästään uimaan. Plumps. Plumpsis. Niin ei se oo mikään iso menneetys. Menneetys. Miksi sä puhut murteella? En mie tiiä, miksi mie puhuu murteella. Krapulassa. Tuo on minä kouluaamulla. Jep. Me jatkamme ensi jaksossa. Hei.